Ja hyvää huomenta täältä Maarianhaminan Itäsatamasta. Viime viikolla startattiin meidän viikon mittainen veneilyreissu ja nyt päästään jatkamaan täältä Ahvenanmaalta eteenpäin. Edellisessä jaksossa jäätiin siihen, että käytiin satamamaksuun kuuluvalla Eckerölinjen Ruotsin risteilyllä ja laiva kun saapui takas Suomeen, niin auringonlasku oli sanoin kuvaamattoman kaunis. Noin, sitten ammuttiin irti rannasta ja jatketaan kohti seuraavaa paikkaa. Kello on nyt 8:45 ja 10 just aukeaa Lömströmsin kanaali, niin mennään vähän kiirukseen sinne, että varmasti keretään siitä, sit ei tarvitse tuntia siellä norkoilla. Keli on taas parempi kuin hyvä. Ai että. Noin, kiirehdittiin turhaan taas. Kahvikin jouduttiin juomaan liikkeessä. Siellä on nyt kanaali, mutta täytyy odottaa parikymmentä minuuttia, että se aukeaa. Ja korkeus on näköjään 3,3 metriä, että jos olisi tämän matalampi vene, niin voi tykittää koko ajan vaan ali. Ei tarvitse odottaa, että aukeaa. Mut keli on kyllä huikea taas. On kyllä niinku aurinkorasva tän reissuun mennyt ja parempi niin. No niin, sit aukee taas. Tää on kyllä jotenkin hieno paikka. Eikä monta tämmöstä oo tähän Suomesta varmaan löytyy, mutta täällä saaristossa. Sieltä tulee kultainen siirejä. Kauhea virtaus näkee tässä kanaalissa. Vaikka pistätte oikein kunnolla kaasuun, niin nopeus vaan 4,8 solmua. No niin, tässä on tosi mukava kilpailu ollut koko lumpparnia ja ihan vierellä menty ton toisen seilipaatin kanssa ja takan tulee kans yksi. Vähän aina välissä saadaan kiinni ja mä luulen, että kohta päästään tosta ohi ja sitten ollaan kärjessä. Ja nyt sieltä seilaa joku valtava laitos vastaan. 4-6 arkona. Ihan sairaan hieno. Komiasti menee. Nyt on vähän aallokkoa ja se näyttää, että siinä menee ruotsalainen Viggo. Todella hienosti. On tunnettu merikelpoisuudesta. Ja kukas sieltä tuli häirimään meidän seilauskisa? Tietty Finlandissa just tähän ja joudutaan mennä ihan vähän niinku vastatuuleen nyt tässä. Voi. Päästään me tarpeeksi ylös. Taidetaan just päästä. No oikein rikesi ottamaan just tonne Finlandissa tolpua, kun me ei keretty. Kyllä me tästä näköjään päästään. Jaa, niistä nää aallot vielä. Mitä mun kamera siihen sanoo? Sitten saavuttiin taas seuraavan paikkaan. Otettiin taas luonnonsatamaa ja vielä sama luonnonsatama, missä oltiin ihan reissu alussakin. Silloin tultiin niin myöhään ja seuraavaan ei oikein kerennyt käymään tuon suppailemaan. Siellä on tosiaan joku majakka ja sitten joku tommonen latokin ja muutenkin tosi siistiä näköistä kaikki ne kalliot tässä. Niin nyt on paremmin aikaa ja vedetään suppilaudat veteen, vedetään rantaa ja mennään vähän katsomaan mitä sieltä löytyy. Vähän pelottaa, kun siellä joku ihme karhu ulvos viimeksi kun me oltiin tässä. Ei ollut mukava reissu. Suppilaudan kanssa 2 päällä ja tämmönen 150 kiloinen, niin ei ollut mikään kauhean vakaa vehje. Hengis päästi ainakin tänne, mutta katsotaan päästäänkö takas veneelle enää. Tässä vierisessä lahdessa oli viimeksi yksi purjevene. Tää nyt on kans aika todella suojaiselta, mutta tässä on kyllä aika matala. Mutta on kirkasta vettä. Näkyy aika pitkällekin hyvin pohjaa. Täytyy ehkä mennä uimaan. Täällä on joku erikoinen kivirakennelma. Ja onko se joskus ollut kummeli? Vähän niin kuin näkyisi valkoista maalia, mutta kaukan kyllä niinku merestä ja nää niinku kuopalle, ei tähän kyllä näy mitenkään. No niin, päästiin paikalle. Seilmeit ilmakuvasta oli hyvä katsoa, että missä ei ryteikköä, niin pääsi tulee ihan kallio pitkin. Vähän piti kahlata ja kiertää kauempaa, mutta eipähän tarvitse mennä tuonne ryteikköön rämpimään. Siellä on majakka tuolla linjataulun takaa. Täällä on joku vanha majakanvartijan koppi vai? En tiedä mikä on ollut, mutta vanha on. Siinä on majakka ja tuolla on vähän isompi koppi. On siellä oikein piippukin ja sähkötkin siellä joskus ollut. Tuossa menee ihan vieressä. Majakka ja sähköt, niin samasta otettu tohon. Kato, on siellä joku oikein talokin tuolla. Isokin.
Varo, sit se rämähtää päällä koko homma. Siellä on yläkertakin vai? On se aika kummitustalon näköinen. Ja pinkki majakka. Joo, kyllä tää oli vaelluksuarvoinen paikka. Hieno kallio. Siellä oli mökissä sisällä oikein verhoja, imurit ja takka ja pöytiä ja tuoleja. Se oli ihan niinku käytös joskus ollut. Sitten ihan jätetty ja retkahtanut. Ja se pikkukoppi oli näköjään kakkahuussi, mikä siellä oli pahemmin rämähtänyt. Tommosen kivana päästä tutkimaan. Tiedä mikä koppi on mahtanut olla. Voiko se olla, että se on jotenkin niinku majakan vartijana oikeesti ollut? Se on asunut siinä talossa ja huussissa. En usko. On tosi kirkas. Harvas paikkaan täällä on. Ja hyvää huomenta. Sitten otetaan aikainen lähtö. Tänään on taas aika pitkä rundi ja menee semmoisen satamiin, halutaan kanssa mahtua. Tuulen, että siltä tosiaan että ei tule yhtään, että voi olla, että tästä tulee konekeikka. Ei muuta kuin ankkuri ylös ja lähdetään kohti seuraavaa mestaa. Tää oli kyllä hieno paikka siellä tosiaan illalla alkoi vielä se, kai se peura sit oli mitkä tuolla huusi. Siellä oli kaksi vielä, ne huusi vähän niinku kilpaa toisella ja välillä juoksi tuossa jonkun jossain villislännessä olisi. Ja naikkuset kävi sit vielä illalla tai oikeastaan yöllä noitten suppilautojen koko tää saaren ympäri just kun aurinko oli laskemassa, niin sanoivat, että oli tosi hieno reissu. Oli hyvä paikka. Kyllä näissä luonnostamissakin on se oma juttunsa. Mäkin tosi harvoin itse tämmöisessä käynyt. No aina jos on tullut käytyä, on käyty perheen kanssa ihan vaan niinku päiväreissu, mutta harvoin tulee niinku yötä oltua. Mä tykkään just näissä satamissa sen takia, että siellä pystyy katsomaan ihmisiä veneen. Ja nimenomaan veneen, kun niitä tulee ja lähtee, mä tykkään seurata. Mut kyllä näissäkin se oma juttunsa on, kun tosiaan ne kyllä sit taas noit eläimiä ihan eri tavalla. Koko ajan tässä käy lintuja kalastamassa, kaloja menee, tuolla menee peuroja, ne huutaa siellä. Tosi paljon tämmöistä kaikkea nähtävää myös tämmöisessäkin paikassa. Ja tietysti rauhallisempaa. Ei muuta kuin ankkuriköydet poikki. Raikas aamu tuli naamaa. Sit kahvinkeitto. Nyt on sinilevää niin paljon, ettei ole vielä kertaakaan tän reissulla ollut. Ollaan tässä niinku Tjökkari itäpuolella. Ja tää vene oikein tommosen vanhaan. Mä en tiedä ihan näkyykö se kameras, mutta todella sankkaa sinilevää on. Hyhy. Ihan tyyntä on. Kyllä tää reissu varmaan mennään koneen kanssa halusta loppuun asti. Ei se nyt haittaa. Ihan mukavaa tääkin on välillä, mutta kyllä se seilaaminen aina kivempaa on, että koneetta hurisemassa. Ja yleensä tämmöisen venen kanssa pääsee purjella jopa kovempaa mitä moottorilla, niin mukavempaa se tietty olisi. Mut tuli tänään mieleen semmonen asia, mitä ennen tullut miettineeskään, mikä on kans tämmöisessä hitaamassa veneilyssä ja valtava etu. Eli tänään kun mennään hitaasti ja katsotaan kaikki maisemia todella paljon kauemmin sekä myöskin karttaa. Se tulee ottaa niinku paljon tarkemmalla silmällä kuin silloin kun sä menet tommosen plaanaavan moottoriveneen kanssa koviin. Ja jos sä menet tämmösen kuin reitin nyt kun mekin mennään pitkiin matkoihin. Jos sä tämän purjevenen kanssa, niin tästä tulee paljon tutumpi sulle. Sä näet paljon enemmän näitä saaria ja sä muistat paljon paremmin ne reitit sekä myös ne merimerkit. Tääkin on semmonen, mistä ollaan joskus se menty purjevenen kanssa. Ja tän niinku muistaa tosi hyvin. Ei paljon tarvitse edes katsoa karttaa. Mut sit taas jos oli tommonen reitti, mistä mä oon esimerkiksi moottorivenen kanssa on monta kertaa läpi. Ja nyt mentiin purjevenen kanssa. Tuli nähty ihan niinku järjettömästi asioita, mitä jos huomannut, kun siitä on kovaa moottorivenen kanssa ohi. Kyllä tässä vaan niinku valtavia etuja on tämmöisessä hitassakin veneilyssä. Tulee nimittäin ihan oikeesti nähty paljon enemmän. Ja nimenomaan tää näkeminen täällä on se juttu. Tää saaristo on vaan niin järjettömän kaunis. Noin. Ei ihan tee mieli mennä uimaan. Aika kovan näköistä. Ja sit jännitetään mahdutaanko seuraavaan paikkaan. Kello on nyt vasta muutaman minuutin vai 1, niin pitäisi olla tilaa. Ja vähän niin kuin sitä varten lähdettiin oikein ajois, mutta tää on aika suosittu Tapudö. Ja me halutaan väkisin tänne sen takia, kun me tykätään tästä hampparista niin paljon. Katsotaan miltä näyttää. Tänne kääntyi äsken joku valtava lauttakin. Se taisi olla toi Pidä saaristo siistinen Roskaroope olisko. Mä luulen, että silloin kun oma paikka tuolla, että se ei ota nyt vierasvenepaikkoja. Mut katsotaan. On täällä tilaa hyvin. Yes. Kannatti lähteä ajoissa. Roskaroope kävi keräämässä roskat vaan ja sit seuraavaan paikkaan. Ison kokoinen lautta niilläkin. Ja sit herkun kimppuun, eli Puudön roopehamppari. Tää on vaan parasta ja hyvissä maisemissa.
Jälkkäriksi otettiin vielä suklaamousse ja niin hyvä raparperipiirakkaa, että joku imasi sen naamari ennen kuin kerkesi edes videointi lähtee päällä. Puudo on kyllä yksi mun lempisatamista. Tää on hieno suojainen paikka, missä on henkilökunta aina ottamassa piirteinä vastaan. Ympäröivillä kallioilla on mukava mennä istumaan ja ihailemaan tulevia lähteviä veneitä, kuten esimerkiksi tätä. Hyvinkin sporttisen näköinen ja unikin oloinen paatti. Illalla tutkisi Interwebistä, että kyseessä on Fasterin valmistama Faster 35 Offshore. Todella kaunis laitos. Iltapalaksi vielä toiset herkkuhampparit ja sen jälkeen Puudon hienon lauttasaunaan nauttimaan auringonlaskusta. Oli muuten hyvät maisemat ja löylyt. Uimaan ei kyllä tehnyt mieli mennä, kun tuulipainona sinilevä lautat myös illan myötä tähän Lahteen. Tää on kyllä surullista se meidän meres. Ja seuraava aamu starttaa kahvin kanssa sekä satamakonttorista tilatuli tuoreilla sämpylöillä, mitkä he kuljettaa 9.00 suoraan veneisiin. Palvelu pelaa. Sitten jää Puudöön taakse ja lähdetään tuohon vieren tyhjentämään septitankkiin. Eli ajetaan tänne Björkkööseen sisällä, siellä on septityhjennys. Tää on tää hieno mesta, missä ollaan käyty melkein joka kesä. Ja tästä pienestä reiästä ajetaan tänne niinku tosi suojaisen Lahteen. Siellä on itse asiassa tuolta näkyykin kuin suosittu paikka se on. Siellä on järjetön määrä porukka aina. Siellä on tosiaan keskellä saarta sit vielä järvi, mihin voi mennä uimaan. Tää on hieno paikka. Mut mä käydään nyt ensin tuossa septityhjennyksessä, jos päästään sinne. Tää on 1,8 väylää. Mulla on kyllä ennenkin täällä käyty, mutta nyt on vesi mun mielestä vähän alhaalla. 1,8 väylää, meillä on syväystarja 2,3 metriä, niin tää on vähän nihkeetä tulla tänne, mutta mennään pikkuhiljaa ja varovasti. Tuolla se taas on vettä hyvin, et siinä ei mitään ongelmaa. Mut joo, mä käydään tuolla, niin mä tyhjentän tankit ja sitten mä mennään tommoseen tosi erikoisen paikkaan venen kanssa kiinni. Se on hieno. Mä en oo ennesi ollut, että katsotaan mitä siitä tulee, mutta koitetaan saada kylkikiinnityksellä kallioon. Mikä tulee aika jännä tämmösen 47-aikaisen venen kanssa. Katsotaan mitä siitä tulee, mutta hieno paikka, jos siihen vaan päästään. Noin, 2,6 metri näytti just tuossa ennen tuota tolppaa. Ja meillä on 2-3 syväys, niin siellä kuin 30 senttiä sit kölin alla. Et, no, pääsee sitten isomallekin veneen, mutta täytyy hiukan katsoa sitä aina, missä vedenpinnan korkeus on silloin, kun tänne tulee, jos tulee iso veneen. Mut nyt on tosiaan vettä enemmän tässä jo, ei mitään ongelmaa, se on pelkkä toi sisääntulo. Mut on siis hieno paikka. Jos et oo käynyt, niin kannattaa ehdottomasti tulla käymään. Täällä on tosi paljon hyviä paikkoja, mihin saa veneen kiinni. Ihan veneen kuin veneen. Saa tonne kallioon kiinni ja siellä on tosiaan järvistä, mihin pääsee uimaan. Ja ilmeisesti täällä joku kioskikin, mitä mä en oo ikinä käynyt läpi, niin tänään mennään käymään. Tästä kun äkki laskee, niin taitaa semmonen yli 30 venettä olla täällä tällä hetkellä. Kyllä on suosittu paikka. Nonni, saatiin tankit tyhjäksi taas ja sitten menee sinne kylkiinnityspaikkaan, jos voi jollain tavalla selvitä siitä. Ja veneen tulee koko ajan lisää. Tuossa välissä kun oltiin septitankkaamassa, tuliko sinne 4 vai 5 veneitä, täältä tulee 2 lisää. Kyllä on suosittu paikka. Enkä ihmettele, on hieno paikka. Katsotaan, jos päästään kanssa sinne uiskentelemaan. Saavumme kohteeseen. Tohon kallion tarvitsisi johonkin saada sit kylkiinnytyksellä kiinni. Katsotaan mitä sit tulee. Siinä on niinku muutamakin paikka, mihin se on mahdollinen olla tavalla inhimillisesti. Katsotaan mitä sit tulee. Hieno paikka. Ja järvi on tosiaan ihan tosiaan niinku lähellä sitten, että ei oo kova kävelymatka sinne. Joo, nyt valkattiin hyvä paikka. Elikkä tohon koitetaan päästä. Se ei ihan veneen mittainen on, mutta siinä on tosi hyvä paikka. Tämä on pitkä tasainen paikka. Otetaan kylkiinnytykseen siihen ja sit pääs näppärästi kävelemään tonne kallioon ylös sit. Tosin yksi toi vähän niinku poukaa, mikä voi koitua vähän ongelmaksi. Aika tarkkana siihen saa mennä. Noin, saatiin paatti kiinni ja on muuten ihan järjettömän hieno paikka. Lähdetään katsomaan. Ja melkein siis tosiaan tasainen te kallio, että on melkein niinku kylkikiinnitykseen tulisi. Tuolla on koukku, tuolla on koukku, tossa on koukku ja tuolla on koukku. Et niinku kiinnityskin ihan niinku todella helppo tehdä. En oo ikinä näin hienossa luonnossa tappassa. Siellä oli vaimot löytänyt sen kioskinkin ja toi jotain. Soittivat, että pistä kahvi tippua, mennään kattoo mitä ne löysi. Ja tää kun on korkea vene, niin tästä pääsee niinku astumaan veneeseen vielä vähän niinku joltain lavetilta. Jos olisi matalampi vene, niin tosta taisi hiukan hypätä, mutta nyt on niinku tosi mukava. Ei nyt ihan rullatuolelle pääse, mutta melkein.
On hieno. Ja on muuten hiki. Siis koko reissu. No muutama sade on tullut, mutta kyllä koko ajan ollut semmoista niin 25-30 astetta ja auringossa varmasti sitäkin enemmän. Lämmin on ollut. Tuulta olisi saanut hiukan enemmänkin. Et se eka päivä päästiin siellä oikein kunnolla, että päästiin yli 8 solmuun, mutta muuten ollaan sitten menty semmoista, no varmaan jotain niin alle 4 solmua. Ja sitten tietysti eilen jouduttiin tulla pelkän koneen kanssa ja myöskin tänään tultiin ihan pelkän koneelta tähän. Ei tullut oikein yhtään. On vähän niinku tukalan kuuma jo, mutta ei sit saa valittaa. Kyllä tää on mukavaa. Ja tuolla on näköjään yksi saksalainen purjevene ja just tuli sit suomalainen halberrassi kans sinne. On suosittu myös tää niinku ulkopaikka eikä pelkästään se Björkön sisäosa. Mut nyt kattoo mitä noi löysi kaffen kanssa. Katos. Siellä oli kioskis vaikka mitä. Kyllä muuten kelpaa. Nyt se menee näköjään laivaväylällä toi Tapio Lehtisen Galliana. Kamerasta en varmaan ihan näin, mutta kiikarilla kun kattos ne erottiin. Täällä on paljon kallioissa kivistä tämmöstä keltajäkälää. En oo ennen kiinnittänyt huomioon, mutta aika hienommoista niinku siistiä värilua tänne kiviin. Hienon näköistä tommoista ihan niinku kirkkaa oranssi. Tekoilu ainakin sanoisi, että se on keltajäkälää, mutta en osaa varmaksi sanoa. Oho, täällä on aika monen rotkokin. Onneksi on silta rakennettu, mutta kestääkö se tämmösen läski? Tää on kyllä hieno paikka, siis ihan kaikin puolin. Eikö vain? Ja täällä näkyy nyt tää järvi, mikä on täällä Björkön keskellä. Eli tämä kokonaan tässä järve ja tuolla niin kuin takana näkyy se, missä me käytiin septikin tyhjentämässä, niin kuin ton kallion takana. Siellä on syvä lahti, mihin saa vähän niin kuin näppärämmin vene. Tai noin näppärästi, mikä paikka meillä nyt on, mutta niin kuin suojaisempi ainakin. Mutta ruuhkaa siellä tietty oli enemmän ja ei nyt noin hyvä paikka on missään, kun toi meidän on. Pääsee luonnonsataman kylkiintyksellä tommottiin, niin ihan täydellistä. Täältä löytyisi jonkunnäköinen kallio, mistä voisi päästä uimaan. Tuo nurkan takaa se, niin kuin, mistä ihmiset yleensä menee, siellä on vissiin oikeasti hyvä, mutta me ei vittu kävellähän sinne asti. Tästä voisi päästä, mutta on loiva kallio tonne aika pitkälle. Päädäänkö sieltä pois enää, jos toi on liukas? Kokeillaan. Mutta ihan siisti näköistä, kun näet tulee niinku puut ihan tänne reunoille. Näkyykö mitään, vaan kyllä tumma. Ja se, että näinkin pienen saaren keskellä on näinkin iso järvi, niin jotenkin siisti. Ja vielä täällä vähän niin kuin ulkosaaristossa. Ei montaa samanmoista paikkaa kyllä löydy. No sit koitti aamu ja lähdettiin kohti seuraavaa paikkaa. Björkössä olisi kyllä helposti viihtynyt vielä toisenkin päivän. Päästi irti ja matka jatkuu taas mahtavassa kelissä. Tullaan just tosi pikkusen väliin. Katsotaan miten tästä päästään seilien kanssa, kun toi saari varmaan syö nopeudetkin tästä. Mut komia, plus 27 taas. Tuulta saisi olla inaa enemmän, mut ei saa valittaa. Vähän on sinilevä tässäkin, mut tää no ei toi vähäksi voisi sanoa, mutta vähän verrattuna siihen, mitä tuolla etelämässä oli. En oo kyllä ikinä nähnyt niin raju, mitä se oli. Siis niin valtava lautta, eikä ollut mikään yksi lautta, vaan se oli niinku monta kymmentä merimailia semmoista ihan, että näytti ihan, että siinä olisi voinut niinku kävellä. Käytiin itse asiassa suppilautojen kanssa menemässäkin, sehän sai siitä aika hyvät videot. Kannattaa katsomaan, että siitä oman videonsa. Mä pistän tämän videon alle linkin siihen, jos haluaa mennä kurkkaamaan. Ja katos, siellä menee Tapio Lehtinen taas. Galian kanssa. Taas tulee aika tiukka väli. Paljon kiviä molemmilla puolilla ja kapea tommonen reikä, mistä mennään. Ja siellä on niinku tosi paljon kiviä tehty niinku pitkää matkaa. Ja mitä se on? Olisiko joskus oikein yritetty tehdä jotain sit kulkuväylää tuohon vieressä saareen vai onko ihan vaan luonto muokannut tommosen? Siisti näköinen. Ja kato, Galliana on näköjään mennyt sinne. Onko se sitten purjehdusmestari paikalla? Hieno paikka, kyllä mennään veneen kanssa. Ja sit saavutaan seuraavaan mestaan. Tosi hyvä reissu. Aurinko paistoi taas vähän liiankin kuumasti ja varsinkin kun tuli sivun myötäiseen, niin melkein tukalan kuumaa. Mutta päästiin semmoista mukavaa 3,5–4,5 mun nopeudet. No vähän olisi koempakin voinut tulla, mutta ihan mukavasti kumminkin. Ja nyt tullaan Sandön saareen. Mä en oo ikinä täällä käynyt, mun tehnyt tästä paljon kuvia. Tää on ihan järjettömän hieno paikka. Eikä tää iso saari, minkä rannat on ihan täynnä pelkästään hiekkaa. Ja myös siihen hiekkapohjainen. Tuolla näkyy paljon muitakin on. Mutta se mikä tässä on vielä erikoisempaa, niin siellä on vähän semmonen kuin hiekkadyyni, mikä menee tuonne todella pitkältä tosta saaresta. Eikä ihan semmonen kapea hiekkaisuus, mitä pitkin pääsee kävelemään niin kauas tosta saaresta. Mä en oo ikinä täällä itse käynyt, niin ihana päästä näkemään se. Noin. Kuritaan esiin ja
Katsomas kun löydettäis. Tässä ei tainnut kettinkin olla, kun se 30 metriä, niin jos hyvä päästä nyt, vaikka ei tuulekaan, niin semmoseen paikkaan, missä on reilustella 10 metriä vettä, niin ottaa varmasti tarpeeksi, kun kuitenkin yöksi olisi tarkoitus jäädä, niin ei tarvitse sit yöllä pelätä. Kato, se on hauska näköistä, siellä on ihmisiä, kun kävelis veden päällä, kun on mennyt sitä hiekkaa pitkin tonne. Ala tiputtaa. Noin, 4,5 metriä saatiin paattia ja kettinkin meni 25 metriä, niin pitäis pysyä. Sitten vähän Weberi tulille makkaranaamari ja sitten lähdetään paatin kanssa rantaan ja en tiedä mennäänkö Terhi vai suppilaudan kanssa, mutta jollain uima ei viitti mennä, kun se sen verran sinilleväistä kurkkaamaan tuota hiekkahommaa. Mikä toi on? Onko toi hiekka särkkä vai dyyni vai mikä tommonen on? Häh? Särkkä? Aloittaa hiekkaa kun tää Sandö, mutta täällä on valtavia kiviä. Enkä ottanut edes kenkiä. Oi. Pakko tonne päähän on päästä. Aikamoinen reissu. Joo, ei pysty enemmän. Lapojat aivan rikki. Olis pitänyt kengät ottaa. Mut on nätti paikkaa. Noi kävelet sen ihan päähän asti, niin näkee kuinka pitkä se oikein on. Aika pitkällä mäkin jo tulin. Tuolla näkyy alku ja tuolla näkyy veneet. On siis ihan järjettömän hieno paikka. Mutta mä tosiaan luulen, että tää on hiekkaa. Mutta kun tähän tämmöstä isoa kiveä, niin kengät olisi niinku ihan pakollista, että tästä jollain tavalla selvii hengissä. Katsotaan kun noin pääsee sinne päätyy, jos pääsee. Just ja jos pääsen takaisin. Siis aivan järkyttävää. No kengät on ihan pakollista jos menee. Siis tosta kun lähti kävelemään, niin kyllä tuntuu, että ne sattuu jalanpohjista. Tommosia isoja teräviä kiviä, 150 kilo niitten päällä. Mä ajattelin, kyllä siitä jos selvii, mutta jossain kohtaa kasattu jalanpohjat niin paljon, että ei ole pakko nyt takaisin. Sitten oli takastulo vielä. Kyllä meidän sitkuu tulla. Noi vaimokkeet siinä lähti kävelemään päähän, niin katsotaan selviikö ne sinne asti. Niillä on sentään kengät. Sandön oli ihan näkemisen arvoinen paikka. Jos olisi ollut enemmän aikaa, niin saarta olisi ollut kiinnostava käydä enemmänkin läpi. Palvelut ei ollut, mut huussi ja grillipaikka ainakin rannasta löytys. Ja taas kerran, auringonlasku oli ihailtavan kaunis. Hyvää yötä. Sandön erikoisuutena näkyy myös kärpäset. Niitä oli eilen tuolla, niitä tuli jalkoihin ja oho, ja sinne lensi. Ja kivi. Nyt on veneet täynnä aamulla. Noin, sit on viimeinen herätys veneessä ja viimeinen lähtö suoritettu. Kyllä niinku taas kerran koko semmonen kesän yksi kohokohdista ja siis ei ikinä ollut näin hienoja kelejä. Siis ihan koko viikko täyttä helleet. Yksi semmonen pieni, olisiko ollut 20 minuutin pyrähdys tuli vettä ja sekin oli ihan vaan semmonen niinku virkistävä. Siis ikinä ei oo tämmöstä tullut. Enkä tiedä onko muutenkaan Suomen kesässä ollut, mutta saatika niin, että olisi osunut tää oma veneily. Ja on ollut mukavaa. Järjettömiä noin paikkoja. Paljon niinku uusia paikkoja nyt. Mekin ollaan, tai mä oon ainakin tykännyt enemmän noihin niinku satamiin enemmänkin, mutta nyt käytiin vähän niinku ankkurin kanssa läpi myös luonnon satamiin, niin oli ihan kiva kokemus. Ja veneen herääminen. Se kun pääsee heräämään täältä raikkaista saaristosta suoraan Lokinlauluun, pääsee tuohon veneen kannelle omaisen kahvin, niin se on vaan jotain niin hienoa. Kyllä vähän haikeet on, että tää oli nyt viimeinen semmonen aamu, mutta toisaalta tää on nyt meidän vaimon kanssa tämmönen yksi niinku ainut viikko koko vuodessa, kun ollaan niinku lapsivapailla, niin siinä mielessä oli ihan kiva, mutta kyllä tässä vähän ikäväkin alkaa heitä olemaan, et siinä mielessä kiva päästä kotiin. Tässä on nyt semmonen 18 mailin pyrähdys vielä kotisatamaan ja käydään tuossa välissä tyhjentämässä vielä septitankit ja otetaan vesitankki täyteen. Niin on paatti sit kunnossa valmiina seuraavaan reissuun varten. Niin ja sit täytyy laskea, että kuinka paljon tuli merimaileista tän reissuun. Tuli aika paljon. Pitkiä legejä tuli vedetty, vaikka nyt viikko vaan oltiinkin. Ja samalla täytyy vähän ottaa, viime vuonna mä tein tommosen, että mitä viikon reissu saaristossa maksoi, niin täytyy nyt vähän ottaa semmonen lasku myös, katso kuitit läpi, että miten paljon meni rahaa. Mut kyllä niinku aika halvalla selvittiin, jos vertaa viime vuoteen. No lähinnä sen takia oltiin näissä luonnonsatamissa ja vedettiin niinku omia eväitä, mutta aina kun mentiin satamaan, niin pyrittiin sitten käyttämään noita satamien palveluita, että nekin pysyy pystyssä. Mut viime vuonna oltiin, ei tarvitse olla yhdessäkään luonnonsatamassa, oltiin aina satamissa, niin silloin menee hiukan enemmän rahaa, kun täytyy maksaa satamaksua, vuokrasaunat ja sitten tietysti ravintola siihen päälle. Niin nyt oli tämmönen vähän säästeliämpi reissu. Nyt pieni tankkaus vielä, että päästään varmasti kotiin asti. Se ei, tai itse asiassa lähdössä se ei tullut yhtään, nyt se on vähän jo noustanut tuulta, mutta voi olla, että joudutaan mennä koneen kanssa koko matka. Lappo.
Se on näköjään jostain ottaa ilmaa, koska täältä ei tuu kupli, mutta täältä lähtee kupli. Eipä se haittaa, näkeepä ainakin tavara liikkuu. Nyt on vähän kummallinen. Kartta näyttää, että tässä pitäisi olla 2 länsiviittaa, mutta eipä näy kuin 1. Jaa, mutta itse asiassa Sailmateissa on nykyään noin ajantasaiskartat. Katsotaan mitä se näyttää. Ja joo, näköjään hei. Täällä näkyy vain 1. Eikä tää ajantasaiskartta on tämmönen, mikä päivittyy vähän niinku tiheämmin, mitä toi niinku virallinen karttapohja, niin tuli nyt ensimmäistä kertaa tääkin ominaisuus sit käyttöön. Ihan hyvä varmistaa. Täältä nurkan takaa ilmestyi Sparga Sport, Paraisten portti. Täällä oli joskus tosi hyvä semmonen aamupala saaristolaisbuffa. Mä koitin nytkin netistä katsoa, mutta ei missään lukenut, että semmoista on enää. Meitä pysähdytty tähän ja käyty se syömässä ja sitten jatkettu matkaa. Ja sit se oli kans, että tuonne oli ainakin Sailmate merkitty, että olisi vain 2 metriä vettä, mutta se oli merkitty ihan tuonne rantaan, että luulisin, että tänä päässä olisi enemmän. Kato, onko tässä jotain merkkejä. Se voi olla, että tän kanssa ei pääse tohon. Ei tainnut olla saaristolaisbuffa enää, niin rakennetaan itse tohon semmonen. Kyllä muuten kelpaa. Ihan kun ravintola olisi astunut sisään. Siinä on erikoisen rungolla vene, mutta ihan kun olisi niinku tarkan hytti. Onko joku oma valmiste, mutta hyvän näköinen. Ja sit saavutaankin kotisatamaan. Tai tän veneen kotisatamaan. Rantaan tulles mä muistin, että toi sivuaisa taisi olla aika pienellä kellukkeella ja koitin tiputtautua siihen kevyesti. Uintikeikkahan siitä meinas tullaan. Mut paatti saatiin, tai siis jouduttiin jättämään kotisatamaan. Yksi aivan huippureissu tuli taas päätökseen. Vaikka muutenkin tulee aika paljon veneiltyä, niin on se vaan jotenkin erilaista, kun pääsee oikeasti pidemmäksi aika asumaan sinne veneeseen ja saaristoon. Suosittelen suuresti ihan jokaista kokeilemaan. Ja vaikka meiltä Suomen saaristossa maailman parhaat vierasvenesatamat onkin, niin oli kiva käydä myös läpi noita luonnonsatamia. Täytyy kuitenkin muistuttaa, että pelkästään niitä ei saa käyttää. Saariston yrittäjän palveluita täytyy myös käyttää parhaansa mukaan, jottei niiden tarjonta lopu. Eikä niissä ole kyse mistään hyväntekeväisyydestä, vaan niissä ihan todellakin rahalle saa vastinetta. Suuret kiitokset, että käyt videon loppuun asti. Jos haluat tukea kanavan jatkuvuutta, niin laita kanava tilaukseen, paina tykkää-nappia ja jätä kommenttia alle. Me nähdään taas seuraavalla videolla. Morjes!